Tänään me puhumme islamista ja vieraanani on Martti Ahvenainen. Tervetuloa. Kiitos. Martti, sinä olet pastori tuolla helluntaiseurakunnassa ja olet nyt kirjoittanut eläkkeellä ollessasi tällaisen kirjan kuin Islam Raamatun valossa. Ja tämä on erittäin harvinainen hyvä kirja, jossa hyvin systemaattisesti esitellään sitä, että mitä islamissa oikein ajatellaan eri asioista ihan suoraan niihin lähteisiin vedoten ja sieltä ammentaen, mitä islamissa on. Martti, miksi päädyit tällaisen kirjan kirjoittamiseen? Niin siihen on tietysti monta syytä olemassa, mutta ennen kaikkea, kun tämä islam-tietoisuus on tullut niin voimakkaana viime vuosien aikana meillä Suomessa ja kaikkialla länsimaissa, niin tuli tarve tutkistella, mitä tämä islam pitää sisällään. Ja kun samalla olen myöskin tehnyt työtä maahanmuuttajien parissa, niin minulla oli tarve tutustua islamiin ja muslimien ajattelutapaan. Ja tässä mielessä minä sitten tartuin tähän työhön ja yksi syy myöskin oli se, että havaitsin, että ihmisillä on tavattoman paljon väärää tietoa islamista, jos ollenkaan tietoa. Mm. Ja samoin olen havainnut myöskin, että muslimeilla itsellään on tavattoman huonot tiedot siitä, mitä islam oikeasti on heidän pyhien kirjojensa perusteella. Mm. Ja sen tähden minä toivoisin, että myöskin muslimit lukisivat tämän kirjan. Mm. Ja eräs syy tämän kirjan kirjoittamiseen oli se, että uskovat, Jeesukseen uskovat saisivat tällä tavoin ymmärrystä lähestyä muslimia ja saada valmiuksia keskustelu heidän kanssaan ja on aina hyvä tietää toisten ajattelutavasta, kun heidän kanssaan keskustelee. Että syitä oli hyvin monia. Ja sanottakaa nyt ihan aluksi heti selvyyden vuoksi, että sen enempää tämän ohjelman kuin missään tapauksessa sen on kirjasi tarkoitus ei ole levittää mitään ihamielisyyttä päinvastoin. Ei missään tapauksessa. Niin kuin sinä hyvin tiedät, niin Raamattu opettaa meitä rakastamaan kaikkia ihmisiä niin kuin itseämme. Ja muslimit eivät ole meidän vihollisiamme, vaikka me emme hyväksykään tätä uskontoa, tätä ideologiaa, niin ihmisinä muslimit eivät ole meidän vihollisiamme. He ovat meidän lähimmäisiämme, joita Jumala rakastaa ja haluaa johdattaa heidät pelastuksen tielle. Mm. Aivan. Mm. Tässä kirjassa sinä käyt läpi tosiaan Muhammedin elämää ja islamin leviämistä, Koranin syntyä ja sen suhdetta Raamattuun ja sitten käyt läpi tätä kuuluisaa sharia-lakia. Otetaan muutama näistä tärkeistä asioista esille tässä, mutta sanotko ensin ihan niin kuin yhteenvetona, että kun aloit paneutua tähän asiaan, niin mikä oli sinulle niin kuin jotenkin suurin yllätys tai mitä itse opit siitä? Siellä on varmaan hyvin paljon tällaisia yllätyksellisiä asioita, mutta eräs tällainen historiallinen totuus avautui minulle aivan uudella tavalla. Nimittäin se, että kun Raamattu on noin 2000 vuotta vanhempi kuin Korani, ja missään Israelin ulkopuolella ei palveltu Israelin Jumalaa, Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin Jumalaa, Jahvea. Ja aina kun apostolit menivät tai kun juutalaiset siirtyivät diasporan kautta vieraisiin maihin, niin he kohtasivat tämän epäjumalan palveluksen, josta Israelin profeetat myöskin varoittivat jatkuvasti israelilaisista kuun ja tähtien ja auringon palvonnasta. Mm. Ja tämä on siis historiallinen fakta. Ja nyt kun
nyt kun islamissa väitetään, että islam on ollut maailman ensimmäinen uskonto ja se alkuperäinen ihmiskunnan uskonto, niin tämä ei historian valossa pidä ollenkaan paikkaansa. Mm. Vaan siellä olivat ensimmäisenä juuri juutalaiset, jotka saivat Jumalan ilmoituksen. Juutalaiset profeetat saivat Jumalan ilmoituksen. Mm. Puhutaan vielä tästä just Raamatusta ja nyt kun ihmiset hyvin nykyään valitettavasti pinnallisesti kohtaavat nämä uskontojen erot ja usein heitetään vaan tuosta, että kaikki uskonnot on samaa ja kaikkihan ne opettaa samaa, mutta jos ottaa esimerkiksi Koranin ja sitten toisaalta niin kuin Raamatun, niin mitkä ovat ne pääasialliset erot siinä? Ne ei ole ollenkaan sama asia. Ensiksikin voidaan todeta, että Raamattuhan on valtava historiallinen aarreaitta, kun taas Koranissa ei ole juurikaan tällaista historiallista aineistoa. Mm. Ja sitten monet pitävät Korania ikään kuin Raamattuun verrattavana kirjana siksi, että siellä puhutaan monista Raamatun henkilöistä. Abraham, Mooses, Noa, Joosef ja ennen kaikkea Jeesus ovat hyvin kunnioitettuja henkilöitä. Mm. Mutta kun me vertaamme Koranin kuvauksia ja Raamatun kuvauksia näistä mainituista henkilöistä, niin huomaa, että ne ovat aivan erilaisia. Mm. Raamatun kertomukset ovat historiallisesti päteviä, täsmällisiä. Koranin kertomukset ovat selvästikin kuulopuheiden perusteella laadittuja. Mm. Sitten yksi huomattava ero on tietysti siinä, että Raamatun profeetat ja ennen kaikkea Jeesus esitetään islamilaisina profeettoina. Koranissa ei ole minkäänlaista viitettä siitä, että Jeesus oli kristinuskon perustaja, vaan hänet esitellään siellä islamilaisena profeettavana, joka on erittäin suuri harha. Mm. Sinähän olet ollut itse mukana myös täällä Suomessa tekemässä sellaista kirjaa, olit yksi kirjoittajista, jossa itsekin olin mukana. Kuin Jumalan sana inspiroitu ja erehtymätön, eli uskot, että Raamattu on kokonaan luotettava historiallisesti ja suorastaan erehtymätön Jumalan sana. Ja nythän niin kuin, jotkut islamin piirissä väittävät samaa Koranista, mutta niin kuin sanot, siinä ei ole sitä historiallista pohjaa. Sitä ei voi tarkistaa. Samalla tavalla. Sitä ei voi tarkistaa mistään. Ja Koranissa sanotaan noin 20 kertaa, että Muhammed lähetettiin vahvistamaan ja todistamaan oikeaksi se kirja, mikä aikaisemmin oli annettu juutalaisille ja kristityille. Siis Korani ei missään väitä, että Raamattu olisi väärennetty, Raamattu on väärässä. Vaan siinä vakuutetaan sen olevan Jumalan sana. Mm. Mutta tässä syntyy valtava ristiriita, kun Koranin kertomukset ovat aivan erilaisia kuin Raamatun kertomukset. Mm. Ja tähän ristiriitaan löysi ratkaisun noin 1000-luvulla Espanjassa asuva imami Qasem, joka vertaillessaan Raamattua ja Korania toisiinsa huomasi tämän räikeän ristiriidan ja hän tuli siihen johtopäätökseen, että Raamatun täytyy olla väärennetty, koska se on erilainen kuin Korani. Ja tätä opetetaan hyvin laajalti muslimien piirissä, että Raamattu on väärennetty, sitä juutalaiset ja kristityt ovat muutelleet pyhiä kirjoituksiaan, mutta tästä ei ole olemassa mitään todisteita. Niin kuin sinä hyvin tiedät, niin Qumranin kirjakäädöt ja kaikki muut historiallinen todistusaineisto todistaa siitä, että Raamattu on säilynyt alkuperäisenä meidän päiviimme asti. Aivan.
Ja joskus kun kuulee juuri tuon, että sanotaan minullekin eräs muslimi Englannissa Lontoossa sanoi, että te 600-luvulla väärensitte Uuden testamentin, niin huomattiin hänelle, että meillähän on teksti aikaisempaa, josta on käännetty Uusi testamentti. Että ei me ole voitu väärentää, kun meillä on paljon aikaisempi, sä voit verrata meidän tämän päivän Raamattua niihin ensimmäisiltä vuosisadoilta oleviin teksteihin. Joo, ja minä mainitsin täällä kirjassani australialaisesta islamin oppineesta professori Sayedista, joka vakuuttaa sen, että meillä ei ole todistusaineistoa Raamatun väärentämisestä. Ja kuuluisat islamin opettajat, kuten Tabari ja Qutb, ja monet muut opettivat aikoinaan, että Raamatun kirjoitukset ovat säilyneet muuttumattomina. Mutta kuitenkin tämä teoria tästä väärentämisestä sai jossakin vaiheessa suuren huomion islamin parissa. Eli haluat varmasti rohkaista kristittyä luottamaan Jumalan sanaa ja lukemaan sitä turvallisin mielin, koska se kestää. Joo, ehdottomasti. Ja sinä kysyit äsken tästä näistä löydöistä, mitä minä tein tätä tutkimusta tehdessä, niin yksi suuri löytö oli se juuri, että miten Raamattu on luotettava. Se antoi minulle entistä enemmän uskoa Jumalan muuttumattomaan sanaan ja tässä mielessä todellakin olen iloinen tästä asiasta. Se on suuri ilonaihe meille. Sitten tämä toinen tietysti valtavan suuri asia on itse käsitys Jumalasta. Sinulla on täällä kirjassa hyvin mielenkiintoinen tämmöinen vertaileva taulukko, jossa sinä vertaat siis Raamatun Jumalaa Koranin Allahiin. Ja ajattelin, että ihan muutaman näistä poimin. Täällä esimerkiksi yksi hätkähdyttävä ero, minkä tässä toteat, on, että Raamatun Jumala rakastaa koko ihmiskuntaa, ja sinulla on tuossa Johannes 3.16. Sitten verrattuna siihen Koranin Allah, hän rakastaa vain muslimeja. Sinulla on parikin lainausta suuroista tässä, eli Koranin luvuista. Mielenkiintoinen ero. Raamatun Jumala on rakkaus ja hän rakastaa kaikkia ihmisiä. Joo. Joo, niin kuin erityisesti Uusi testamentti todistaa, että Jumala on rakkaus, mutta Koranissa ei missään mainita, että Allah olisi rakkaus. Ja eikä Allah rakasta muita kuin muslimia. Ja jopa myöskin muslimien täytyy ansaita hänen armonsa ja rakkautensa kovalla uskon harjoituksella. Mutta siitä huolimatta muslimi ei voi koskaan olla varma siitä, että onko hän saavuttanut Allahin suosion. Se on tässä mielessä niin hyvin ankara uskonto. Eli tähän tulee myös tämä pelastusvarmuuskysymys, että eihän silloin voi olla pelastusvarmuutta, jos kaikki on kiinni teoista. Millä minä koskaan voisin tietää, että minun tekoni riittää? Joo. Minä tänne tullessani junassa keskustelin erään henkilön kanssa juuri tästä pyhiinvaellusmatkasta Hadžista. Ja hän kysyi minulta, että miksi he tekevät tämän Hadžin. Niin mainitsin siitä, että Koranissa sanotaan, että muslimit ovat velkaa tämän pyhiinvaelluksen Allahille. Ja muslimi kokee, että hän on aina velassa Allahille, ja hänen täytyy maksaa tätä velkaa suorittamalla näitä erilaisia islamin vaatimia asioita. Rukouksen 5 kertaa päivässä, paasto Ramadan kuukauden aikana, uskon tunnustuksen lausuminen ja niin edelleen. Ja siitä huolimatta hän ei koskaan voi tietää, että olenko minä saanut tämän velan maksettua. Ja kristinusko ilosanomaa siitä, että Jeesus maksoi meille velkamme. Me voimme olla siitä
uskon kautta täysin varmoja ja ylistää Jumalaa. Tämä on todella hyvä uutinen. Siis täytyy sanoa, että täällä Suomessakin tapaa tietysti paljon myös näitä suomalaisia perususkonnollisia ihmisiä, jotka sanovat, että kun ihminen on hyvä ja tekee hyvää, niin hän jotenkin niin kuin ansaitsee Jumalaa. Että se on sitkeässä myös nimikristityillä tämä ajatus, että Jumala ei rakasta. Joo. Kaikkien maailman tällaisten niin sanottujen pakanauskontojen taikka väärien uskontojen, jotka eivät kristinusko ulkopuolella, tämä yhteinen nimittäjä on siinä, että ihmisen täytyy ansaita kovalla työllä niin sanotun Jumalan suosio, kuka se sitten Jumala on. Mutta ja tämä on myöskin niin sanottujen nimikristittyjen idea. Niin. Heidän hyvällä, jos minä elän hyvää elämää, niin ehkä sitten Jumala minut hyväksyy. Mutta evankeliumin ilosanoma on siitä, että Jumala hyväksyy meidät uskon kautta siihen, mitä Jeesus on tehnyt. Aivan. No sitten sulla on tässä muutama muu asia vielä. Esimerkiksi se, että Raamatun Jumala ei muutu. Näin opetetaan sekä vanhassa että uudessa testamentissa. Mutta Koranissa opetetaan, että Jumala muuttaa mieltään jatkuvasti. Niin Koranista löytyy jakeita, jossa sanotaan näin, että Allah pyyhkii pois aikaisempia sanomisiaan ja antaa tilalle parempia lausumia tai parempia jakeita. Tätä jakeiden muuttamisilmiötä kutsutaan abrogaatioksi islamissa. Jotkut ovat laskeneet, että Koranissa löytyy noin 500 tällaista kumottua jaetta. Mutta tämä siis osoittaa, että Allah muuttelee mieltä ja jotta ymmärtäisimme Korania oikein, niin meidän täytyy tietää, mikä jae tai mikä asia on sanottu viimeiseksi. Ja jos ihminen ei koska aikaisemmat sanonnat voidaan kumota myöhemmin. Ja jos ihminen ei tiedä tätä näiden sanomien järjestystä, niin hän saattaa pitää kiellettynä asioita sallittuina ja sallittuja asioita kiellettyinä. Ja jopa muslimioppineet ovat hyvin ymmällä tämän ongelman suhteen tutkiessaan, että onko tämä jae enää voimassa vai onko tämä kumottu jossakin. Mutta Raamatussa ei ole tätä ongelmaa. Jumalan sana pysyy ikuisessa. Ja me voimme luottaa siihen, mitä Jumala sanoi eilen, se on voimassa tänään. Hän ei muuta mieltään koskaan. Niin. Vielä tästä samasta asiasta, niin jotkut kysyvät, että miten se vanha ja uusi testamentti sitten on, miten se suhde on? No, se on siinä mielessä hyvin yksinkertainen asia, että vanha testamentti oli ikään kuin tämmöinen lapsuusvaihe, jolloin ihmiskuntaa valmistettiin evankeliumin vastaanottamiseen. Ja tässä vaiheessa tarvittiin lakia ja näitä uhritoimituksia, leiviläispappeusjärjestystä ja niin edelleen. Ja myöskin tällaisia alkeellisia sääntöjä, niin kuin Uudessa testamentissa mainitaan, että puhutaan alkeisvoimista, joilla tarkoitetaan juuri näitä tällaisia alkeellisia käskyjä, joilla ihmisiä ohjattiin. Mutta Uudessa testamentissa sitten sanotaan, että tämä järjestys olikin tarkoitettu vain väliaikaiseksi. Ja meillä siinä, ja nyt on tullut pysyvä järjestys Kristuksen kautta Uudessa testamentissa. Ja tässä mielessä minusta tässä ei ole mitään ongelmaa vanhan ja Uuden testamentin välillä. Ja Jeesuskin sanoi, että ei ole tullut kumoamaan mitään, vaan täyttämään. Aivan. No sitten minulla on ollut täällä
myöskin entinen muslimi vieraana, joka vahvisti tämän seuraavan kohdan, nimittäin sen, että Raamatun mukaan Jumala ei voi koskaan valehdella. Mutta Koranin mukaan sopivissa tilanteissa Jumala voi valehdella. Tämä kuulostaa oudolta, mutta... Mikä Koranin jäi se on? Se on suura 1330, suura 354 ja suura 830. 354. 354, katsotaanpa se täältä. Uskottomat punoivat juoniaan ja Jumala punoi juoniaan. Jumala punoo parhaat juonet. Kun Allahilla sanotaan olevan 99 nimeä, niin yksi näistä nimistä on juonittelija, taikka paras juonittelija. Mm. Se tarkoittaa sitä, että Allah voi muutella mielipiteitään. Ja monet muslimit ihmettelevät tätä, että kuinka Jumala voi punoa juonia luomiaan ihmisiä kohtaan. Se toinen kohta oli 8 ja 30. 8.30. 8.30. Kun uskottomat juonittelivat sinua vastaan vangitakseen tai tappaakseen sinut tai ajakseen sinut pois, he punoivat juoniaan ja Jumala punoi juoniaan, mutta Jumala punoo parhaat juonet. Siinä on se sama ajatus. Sama ajatus. Joo. Mielenkiintoinen kohta. Sitten hyvin keskeinen asia tietysti on tämä, että Raamatun mukaan esimerkiksi 1 Johannes 1.9, niin Jumala antaa aina anteeksi katuvalle. Jos me tunnustamme syntimme, on hän uskollinen ja vanhuskas niin, että hän antaa meille meidän syntimme anteeksi. Mutta sitten tässä on ajatus, että siis Koranin mukaan Jumala antaa anteeksi, kenelle hän tahtoo. Joo, tämä muodostaa hyvin suuren ongelman monille muslimeillekin. Ja varsinkin niille sitten, jotka ovat kääntyneet islamista pois, niin tämä asia on ollut yhtenä motiivina heille, että loppujen lopuksi Allah antaa, siis kukaan ei voi etukäteen tietää, vaikka hän on parastaan yrittänyt, noudattanut islamin sääntöjä ja jopa kuollut pyhässä sodassa, niin hän ei sittenkään voi tietää, antaako Allah hänelle anteeksi vai ei. Ja Koranin mukaan jopa muslimit joutuvat olemaan helvetissä jonkin aikaa. Sitä, kuinka kauan sitä ei sanota, mutta siellä mainitaan, jokaisen teidän täytyy astua sen äärelle. Ja siellä vasta Allah sitten lajittelee ne, jotka hän katsoo kelvollisiksi paratiisiin. Kuulostaa vähän kuin katolisten kiiras tuli oppi. Että joo. Ainakin vanhassa muodossaan joo. Se oli se, että joutuu tietyn ajan joo. Kärsimään joo. Siellä. Joo. Ja tämä, että jos sinä kysyt muslimilta, että onko hän varma siitä, että hän on saanut syntinsä anteeksi, niin hän voi siihen vastata myöntämistä. Ja tämä asettaa sitten tällaisen kysymyksen, että kuinka muslimien mainostama täydellinen islamin uskonto voi jättää ihmisen näin suureen epävarmuuteen. Miten täysin erilainen on tässä kristinusko, kun ajatellaan, että tosiaan vaikkapa tuo jae, minkä olet tuohon merkannut, 1 Johannes 1.1, niin siellä 1 Johannes 1.9, niin siinä on just tämä ajatus, että Jumala on uskollinen ja vanhuskas ja antaa anteeksi, kun me tunnustamme syntimme. Hän ei voi sitä olla antamatta poikansa tähden. Jumalalla on paljon anteeksi antamusta. Ja tästä haluaisin myöskin mainita, että kun Koranissa jokainen suura, lukuun ottamatta suuraa 9, alkaa sanoilla armeliaan armahtajan nimeen,
niin kuitenkaan Koranissa ei löydy yhtäkään esimerkkiä siitä, että joku olisi saanut anteeksi ja päässyt iloitsemaan siitä. Jopa Muhammedia käsketään pyytämään anteeksi menneitä ja tulevia syntejä. Ja hänen kerrotaan sanoneen kuolinvuoteillaan, että minä en tiedä, mitä Allah tekee minulle. Mutta Uudessa testamentissa me näemme, miten Jeesus antoi syntejä anteeksi monille ihmisille. Näemme apostolien teoista, miten apostolit julistivat evankeliumia ja ihmiset kokivat syntien anteeksi saamisen ja iloitsivat siitä. Ja tällä tavoin Jumalan anteeksi antamus konkretisoitui lukemattomien esimerkkien vuoksi, että tämä toimii elämässä. Mm. Tämä on se hyvä uutinen, joo, se evankeliumi. Joo, amen. Joka meillä on. Tämä on todella upea. Meillä loppuu tällä kertaa aikaa, mutta me palaamme Martti Aavinainen kanssasi tähän aiheeseen. Kiitos, kun olit tällä kertaa mukana ja toivon, että moni tarttuu tähän sinun kirjasi Islam Raamatun valossa ja lukee sitä. Hyvä. Tämä oli oikein miellyttävää tavata sinua. Kiitos. Hyvät katsojat, kiitos teille, kun olitte mukana. Islam Raamatun valossa tämmöinen kattava yleisesitys, josta voit lukea myös sen kohdan, mikä sinua kiinnostaa. Sinua kiinnostaa naisten asema islamista tai mikä on tämä pyhä sota-ajatus. Niihin kaikkiin löydät selityksen täältä Islam Raamatun valossa Martti Aavinaisen kirjasta, jota just on ilmestynyt, lämpimästi suosittelen luettavaksi. Me palaamme vielä näiden kysymysten kanssa asiaan, mutta siunattua viikkoa ja nähdään taas viikon päästä Cafe Raamatussa.